Mikä tässä on niinku homman nimi, että sä syöt sitä rättiä ja Nalla katsoo taas. No, ottakaa nyt vähän yhteen. Hei, kissakoira. Ks, ks, ks. Puh. Missä kissa? Kissa tuolla. Ks, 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 ks. Kujo. Kissa poistuu paikalta. Kujo. Tuolla kissa. Vittu sä oot oikeesti ihan palikkas. Sä et taju mitään. Missä se kissa on? Kato, tuolla mun sormi on osoittamassa suunnassa. Tuolla. Tuolla menee. Kujo. Mitä vittu? Mikä tää? Tuolla. Kujo.